Skaičiai. Suomių kalba. Numerot. Suomen kieli. Nolis. Nolla. Vienas. Yksi. Du. Kaksi. Trys. Kolme. Keturi. Neljä. Penki. Viisi. Šeši. Kuusi. Septyni. Seitsemän. Aštuoni. Kahdeksan. Devyni. Yhdeksän. Dešimt. Kymmenen. Vienuolika. Yksitoista. Dvylika. Kaksitoista. Trylika. Kolmetoista. Keturiolika. Neljätoista. Penkiolika. Viisitoista. Šešiolika. Kuusitoista. Septyniolika. Seitsemäntoista. Aštuoniolika. Kahdeksantoista. Devyniolika. Yhdeksäntoista. Dvidešimt. Kaksikymmentä. Trisdešimt. Kolmekymmentä. Keturiasdešimt. Neljäkymmentä. Penkiasdešimt. Viisikymmentä. Šešiasdešimt. Kuusikymmentä. Septyniasdešimt. Seitsemänkymmentä. Aštuoniasdešimt. Kahdeksankymmentä. Devyniasdešimt. Yhdeksänkymmentä. Šimtas. Sata. Tūkstantis. Tuhat. Milijonas. Miljoona. Milijardas. Miljardi. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Muista tilata kanavamme.